4 vuoden aikaa. Kevät, kesä, syksy, talvi ja sitten taas kevät, vuoden kierto. Useimmat ihmiset, jotka muuttavat Suomesta pois, lähtevät sinne työn perässä, rakkauden perässä. Osa lähtee sinne kesän perässä, niin sanotun ikuisen kesän, elikkä pakoon talvea. Pakoon synkkää syksyä, pakoon erittäin voimakasta vuodenaikojen vaihtelua, lämpötilan vaihtelua ja myöskin valoisuuden vaihtelua. Mulle vuodenajoista mieluisin, ainakin näin muistoissa, oli kevät, huhtikuu, toukokuu. Jo suht lämpivät päivät verrattuna Suomen talvipakkasiin, verrattuna näihin nykyisiin lämpötiloihin, ei toki olleet lämpimiä. Ja erityisesti valoisat illat ja valoisat varhaiset aamut. Niitä silloin tällöin muistelen kaiholla, en tiedä kaipaanko. Samoin kun muistelen kaiholla ja ehkä kaipaan avantouintia talvella. Ja lumista metsää, jolloin ei tullut ja oli ehkä plus miinus 3-4 astetta pakkasta vain miinus 20 jälkeen. Ja pehmeää lunta. Pehmeä metsä, pehmeä luminen metsä. Täällä niin sanotun ikuisen kesän mailla ei ole 4 vuoden aikaa, mutta ei ole myöskään vain 1 vuoden aikaa. Vuoden kierto näkyy, se näkyy tosi eri tavalla kuin se näkyi Suomessa. Se näkyy muun muassa riisin eli kypsyysasteina erittäin selvästi. Se näkyy riisipeltojen tulvimisasteena. Nyt mä istun riisipellon laidalla. Tällä hetkellä en isoisän haudalla niin kuin tavallisesti, vaan riisipellon toisella puolella, jossa on pieni joki, joen törmä kahden riisiviljelmän välissä. Siinä kasvaa banaaneja ja siellä ihmiset näköjään pyytävät kalaa, kasvattavat ilmeisesti kaloja. Tämä on melkein kun istuisi niityn laidalla heinäkuisena lämpimänä päivänä Suomessa, kuunnellen sirkkojen siritystä, lintujen laulua. Täällä tietysti kuuluvat myös nämä kukot, jotka todellakin kuuluvat asiaan. Ne kuuluvat tuolta kaukaa kylästä. Tänne näkyy sekä auringon nousu että auringon lasku. Nyt on aamu, olisiko kello jotain 8 paikkeilla. Kuitenkin sen verran aurinko jo korkealla ja hieman lämmittää. Ollaan kävelty koirien kanssa tänne riisipellon halki. Lokakuussa ja marraskuussa soudettiin tänne veneellä kitokoiran kanssa riisipellon halki, joka silloin ei ollut riisipelto, vaan muistutti suomalaista suojärveä. Paitsi että se oli hieman matalampi, se oli ehkä noin 30-50 senttiä matala tai syvä. Ja siinä kasvatettiin kaloja. Se järvi oli täynnä kalaverkkoja. Ja no, siellä oli myöskin kalan haju totta kai.
ollaan täällä koirien kanssa. Koirat mielellään nuuskivat tuolla ympäri töyräitä. Siellä on varmaan kalanperkuujätteitä, mitä lie jätteitä onkaan. Joidenkin eläinten pesiä, joita ne tykkäävät kaivella. Ikävä kyllä, ne myös juoksevat tuonne riisin sekaan ja siitä ei varmaan viljelijät tykkää. Tänne eivät ympäristön äänet kuulu kovin voimakkaana. Juuri sopivasti tietää, että siellä on kylä, siellä ovat tiet, siellä ovat talot, mutta ilmeisesti eilisillä musiikkikaan ei olisi kuulunut äärimmäisen häiritsevänä, en tiedä. Nyt me emme koirien kanssa tee pitkiä kävelylenkkejä aamutuimaan, koska koirista on tullut valituksia jälleen siitä, että kävelen niiden kanssa ja pidän koiria vapaana. Ikävää. Haluaisin oman metsätien, peltotien ihan sitä tarkoitusta varten, että voisin kävellä siellä koirien kanssa. Tänne sen rahalla saisi, mutta mulla ei ole rahaa ja mua inhottaa ajatus, että nyt tänne asettumisen ja avioitumisen myötä on tullut paineita rahan suhteen. Jonkinnäköinen syyllisyys tai harmi siitä, että ei ole enempää rahaa. Ei ole rahaa ostaa isoa palaa maata, tehdä sinne omaa yksityistä paratiisiaan. Mutta mun täytyy nyt yrittää rääppiä tätä nautintoa ja hiljaisuutta, yksinäisyyttä, luontokokemuksia sieltä, mistä niitä saa. Täällä ei todellakaan ole mitään metsää, jonne voisi mennä niin kuin Suomessa. Se on ehkä yksi asia, jota kaipaisi, jos alkaa miettimään, että olisipa semmoinen luonto ja metsä, jonne mennä. Mutta se on täällä niin kuin monissa muissa maissa, että semmoista ei enää ole. Kaikki maa on käytössä, se on viljelykäytössä, sen omistaa joku. Jotta sinne voi sitä mennä, niin se täytyy omistaa. Kuinka paljon ihminen tarvitsee maata, vanha tolstoilainen kysymys. Oikeasti sitä ei ehkä tarvittaisi niin paljon, mutta kapitalismi. Nyt koirat intoituvat juoksemaan ympäriinsä tässä. Välillä kahlaavat tuossa vesilammikossa pieni alue riisipellosta, jossa on vettä. Juoksentelevat, tappelevat, mimikoira murisee. Nyt aamulla ei ole niin paljon hyttysiä kuin oli illalla. Tosin kuitenkin sen verran on, että kutisee. Ja tuosta riisipellosta, heinäkasveista, jotka kasvavat polun varrella, niistä tulee jonkin verran siitepölyä, joka kutisee iholla. Timo Tropiikista, hyvää huomenta sunnuntaina 25. maaliskuuta 2018.